Moi, mä oon Laitisjakko talliosakkeelta ja mä tulin käymään täällä kohta valmistuvalla Joensuun talliosake 2 kohteella. Ja miksi mä tulin, niin sen takia, että meillä on täällä ehkä myyntihinnaltaan Suomen halvin 34-neliöinen talliosake. Siinä se on. Käydäpä sisään. Tässä se on taattua talliosaken laatua. 5 metriä korkea. Vajaa 6,5 metriä pitkä ja noin 4,5-4,6 metriä leveä. PC-varaukset nurkassa, öljyerotuskaivo lattiassa, nettiyhteydet ja sähköt kulmassa ja niin edespäin. Ja uskokaa tai älkää, mutta tämän tilan myyntihinta on 9600 euroa. Rahoitusvastike 190 euroa kuukaudessa ja hoitovastiketta 72 euroa kuukaudessa. Olisiko siinä sinun harrastus- tai yritystila?